Eli nyt on tallennus päällä. Eli Matti, ole hyvä. No niin, hyvää iltaa ja tosiaan tervetuloa tähän Suomen numismaattisen yhdistyksen webinaariin, joka tällä kertaa siis käsittelee asevälimerkkejä ja tarkemmin vielä tätä meidän kirjaamme. Siihen liittyvää tutkimusta, materiaalia ja vähän taustatukea tai taustoitusta siihen kirjan valmistamiseen. Ihan lyhyesti ensiksi itsestäni. Nimi on siis Matti Alonen, 65-vuotias diplomi-insinööri ja entinen lentokapteeni liikennelentäjäkoulutukseltani. Tausta on lähinnä asevälimerkkien suhteen pitkäaikainen sotahistoriaharrastus ja sitä kautta tullut sitten mielenkiinto tähän hyvin pieneen osa-alueeseen. Aiempi tutkimus tosiaan tehtiin Jari Nykäsen kanssa, joka on toinen kirjantekijä, niin tuosta talvisodan asevälimerkeistä, joka ilmestyi 2015. Kirjan toinen tekijä on Jari Nykänen. Hän on myöskin diplomi-insinöörikoulutukseltaan tietoliikenteen ja erityisesti tietoliikenteen turvallisuuteen liittyvä asiantuntija. Hänellä on myöskin vankka keräilijätausta ja sotahistorian harrastus. Ja sitten hänen vahvuutensa on ollut valokuvaaminen. Hän on valokuvannut kaikki nämä kirjassa esiintyvät merkit. Ja sitten hän on ollut myös kaikella tavalla materiaalin digivastaavana sitten tässä toiminnassa. Kirjan kolmas kirjoittaja on Joel Sjögren. Hän on hieman nuorempaa polvea, valtiotieteen kandidaatti ja edelleenkin sitten jatko-opiskelee. Hän on keräilijä ja vankka kokemus merkkeihin ja niiden tutkimiseen ja jäljittämiseen liittyvä kokemus. Lyhyesti tästä työnjaosta, mitä meillä on ollut. Tämä kirjallinen materiaali on ollut pääasiassa minun työkenttä. Kun olen ollut eläkkeellä, niin on ollut mahdollisuus toimia tuolla kirjastoissa ja arkistoissa. Toki me olemme tehneet yhdessäkin melko pitkiä istuntoja siellä materiaalia keräämällä. Nykänen on puolestaan kuvannut kaikki merkit. Hän on myös jatkokäsitellyt ja syventänyt meidän kirjan painotusta ja painoasua varten. Hän on myöskin sitten tarkemmin mitannut ja punninnut kaikki merkit ja siitä syntynyt valtava tietokokonaisuus. Sitten ikävä kyllä ei mahtunut tähän kirjaan, mutta se on kokonaistutkimuksen kannalta se on ollut hyvää ja taustoittavaa työtä. Ja kuten mä tuossa jo mainitsinkin, niin Jari sitten hoiti tämän materiaalin pitämisen kasassa siten, että nämä revisiot ja muutokset ja päivitykset pysyvät jollain tavalla hallussa ja siten, ettei sotkettu kaikkia itseämme ja myöskään sitten kustantajaa. Ja Joeli Sjögren on puolestaan sitten kartoittanut ja hankkinut tätä materiaalia meille kuvattavaksi ja tutkittavaksi. Ja hänen kauttaan päästiin keräilijöiden yleensä piilossa oleviin materiaaleihin käsiksi. Ja hän myöskin sitten ruotsinkielisenä on vastannut sitten tästä ruotsinkielisestä kirjan osuuksista. Tätä kirjaa on muokattu lukuisilla iteraatiokierroksilla ja muutoksilla. Ensin me tietysti työryhmän kanssa tehtiin tätä ja sitten vielä sen lisäksi kustannustoimittajan kanssa ja taittajan kanssa lukuisia kertoja. Tekstiä on lyhennetty huomattavasti alkuperäisestä noin 700 sivusta. Tällä hetkellä siinä lopulta tuli 500 ja rapiat 510 sivua. Ja alun perin koko materiaalimäärä, mitä siihen saatiin, olisi vastannut noin 1000 sivun kirjaa. Kirjan tutkimusmateriaali sisältää yli 5000 kuvaa arkistoista löytyneestä dokumentaatiosta ja on kerätty yhteen Excel-tiedostoon lähinnä kansallisarkiston materiaaleista. Sitten tähän liittyy useita satoja SA-kuvia ja muita sodanajan kuvamateriaaleja, jotka on käyty. Työhenkilöarkiston materiaalin digitoiminen kuuluu tähän työhön, jonka Jari Nykänen teki. Samoin hänen kuvaamansa ilmavoimien hallussa oleva materiaali kuuluu tähän työn taustatyöhön. Sen lisäksi me kolmisteen kävimme
kartoittamassa kultakeskuksen valtavan varaston, joka saatiin lähestulkoon kokonaan käytyä läpi. Sen lisäksi on tietysti sitten keräilijän kuvia ja muistiinpanoja ja muistikirjoja ja monisteita kymmenittäin. Mutta mennään itse asiaan sitten. Eli aivan aluksi on varmaan hyvä täsmentää ja selittää vähän eri merkkilajien taakse kätkeytyvää periaatteellista eroa. Eli kysymykseen, mikä ero on asevälimerkillä ja kunniamerkillä. Lähdetään ensiksi tästä aseveljeydestä. Aseveljeys on määritetty sosiaaliseksi ilmiöksi, johon yleensä liitetään yhteenkuuluvuus, keskenäinen luottamus ja auttaminen. Suppeimmillaan tällainen aseveljeys vallitsee taistelijan pari kesken ja laajemmin ymmärrettynä taas aseveljeydessä kyse voi olla kokonaisen sodan kokeinen ikäluokkien yhteenkuuluvuuden tunteesta. Tämä aseveljeys voi myös vähentää sosiaalisia eroja, esimerkiksi ikä- tai yhteiskuntaluokkien edustajien välillä. Ja tyypillisesti tämä aseveljeys on myös elinikäinen tunnetila ja poikkeuksellisen vahva side. Ja aseveljeydellä voi olla jopa poliittista vaikutusta, kuten esimerkiksi sodan jälkeinen tunnettu aseveljunttatoiminta. Sitten taas kunniamerkit, jos mennään niihin. Ja puhun nyt yksinomaan sodan aikana jaetusta kunniamerkistä, sen enempää puuttumatta sitten isoon koko kunniamerkki filosofiaan ja asiaan. Sotien aikana rintamamiehille ja kotijoukoille myönnetyt kunniamerkit, ne ovat valtiovallan myöntämiä kunnianosoituksia urheudesta tai muusta merkittävästä syystä, kuten haavoittuminen tai vahva vaikuttaminen sodassa menestymiseen. Talvisodan ja jatkosodan aikana jaettiin pääasiassa Vapaudenristin ritarikunnan sekä Valkoisen Ruusun ritarikunnian kunniamerkkejä. Jatkosodan aikana perustettiin vielä sitten Suomen Leijonan ritarikunta, jonka merkkejä jaettiin myös sodan ajan ansiosta. Kaikkien kunniamerkkien myöntäminen taas perustuu siihen, että niitä esitetään pääsääntöisesti esimiehen taholta ylemmälle taholle. Ja periaatteessa sitten ritarikuntien suurmestarit myöntävät kunniamerkkiä edellyttäen, että merkin myöntämiseen vaadittavat kriteerit täyttyvät. Sodan aikana tätä myöntöoikeutta jaettiin sitten alaspäin divisioonatasoille sekä sotilassairaalojen tiettyjen merkkien osalta. Talvisodan muistoristit olivat alkujaan aseveliyhdistyksiä itselleen perustamia asevelimerkkejä, ja niitä sitten myöhemmin ruvettiin kutsumaan muistoristeiksi. Niitä ei saanut käyttää asepuvussa eikä niitä alun perin liitetty kunniamerkkien luetteloon. Taas sitten nämä jatkosodan muistoristit perustettiin vasta 1950-luvulla, ja niiden yhteys asevelitoimintaan on selvästi heikompi kuin talvisodan muistoristeillä. Näillä jatkosodan muistoristien perustamisessa olivat mukana sodanajan komentajat ja ei aseveliyhdistykset. Tietenkin sen takia, että aseveliyhdistykset oli kielletty valvontakomission taholta. Siis asevelimerkit olivat tietyn joukon tai joukko-osaston tai jopa yhtymän itselleen teettämiä muistoesineitä, ja niillä vahvistettiin oman porukan yhteenkuuluvaisuuden tunnetta, ja niiden hankinnalla avustettiin kaatuneita omaisia sekä haavoittuneita. Ja huomattavaa, että tämän asevelimerkin sai hankkia kuka tahansa samaan yhteisöön kuulunut riippumatta siitä, oliko hän rohkea soturi aivan etulinjassa vai tehtäviään taaempana suorittanut sotilas. Ja tämä asevelimerkin hankinta ei myöskään ollut missään määrin pakollista. Se on tullut selväksi tässä tutkimuksen aikana, joskin se oli yleensä aika suotavaa. Ja sitten täytyy myöntää, että oman joukon asevelimerkin kantaminen kohensi yleensä joukon yhtenäisyyttä ja joissain tapauksissa jopa yksilön itsetuntoa.
Sitten itse tutkimuksen aloitetaan vähän ongelmakentistä. Talvisotahan oli selvästi lyhyempi ajanjakso sotatapahtumiltaan ja myöskin nämä talvisodan asevälimerkit tehtiin pääasiassa rauhan jälkeen, niin sanotun välirauhan aikana. Ja näillä merkeillä, kuten jo mainitsin, oli vahva liityntä aseveliyhdistyksiin ja asevelien tukemiseen, katuneiden omaisten sekä haavoittuneiden auttamiseen. Ja tämä aseveljeys oli nimenomaan talvisodan asevälimerkkien keskusasiana. Tämän edellisen tutkimuksen aikana alkoi löytyä materiaalia myös siitä, että jatkosodan aikana oli tehty merkkejä aseveliyhdistyksien arkistoista sekä erityisesti tämän kansallisarkiston lähteistä löytyy selkeitä merkkejä, että näitä asevälimerkkejä teetettiin myöskin jatkosodan aikana ja niitä lähdettiin käyttämään myöskin jatkosodan aikana. Näin ollen tämän aiemman kirjan aikana tuli selväksi, että looginen jatke on lähteä tutkimaan tätä myöskin sitten jatkosodan asevälimerkkejä ja vasta näin, kun saadaan tutkittua koko sodan aika, voidaan antaa jonkinnäköinen käsitys siitä, minkälainen laajuus näiden merkkien käyttämisellä oli ja minkälainen merkitys niiden käyttämisellä oli sitten sotilaiden kesken ja jopa yhteiskunnallisesti. Oheinen kuva, jota te katsotte tuossa, löytyy tänä päivänä Kultakeskuksen kokoelmista ja se oli oikeastaan melko lailla alkusysäys koko tälle tutkimukselle. Tämä alkuperäinen kuva löytyy aikanaan netistä ja pelkästään sen löytyminen oli melkoinen salapoliisityö, puhumattakaan sitten tämän merkin tai tämän kuvataulun lopullisesta sijainnista, fyysisestä sijainnista. Samalla tämä kuva kertoo oikeastaan sen, miten vaikeaa on erottaa asevälimerkki muista merkeistä. Kuten huomaatte, teidän näkyykö mun nuoli? No nyt ei näe. Nuoli näkyy tässä, niin täällä on muistoristejä, täällä on kunniamerkkiä, täällä on joukko-osastoristejä, täällä on mitä tahansa, tuolla näkyy olevan sairaanhoidon merkkejä ja kaikkia muita merkkejä. Ja sitten täältä löytyy hyvin pieni osio täältä, jotka ovat niin jatkosodan kuin talvisodan aikaisia asevälimerkkejä. Ja noin yhtäkkiseltään ei välttämättä erota, mikä mikin on. Mennään eteenpäin. Meillä oli selvästi uusia ongelmia tiedossa tässä tutkimuksessa. Eli materiaalissa oli aivan valtava ja merkittävä mittakaavan muutos. Sekä jatkosodan että varsinkin myöskin vielä, kun otetaan Lapin sota mukaan, niin ajanjakso tuli melkoisen pitkäksi. Joukkoja oli selvästi suurempi määrä ja joukkojen muutoksia ja siirtoja oli valtava määrä verrattuna talvisodan aikaan. Sitten tässä oli yhtenä tekijänä saksalaisten joukkojen vaikutus näiden merkkien hankintaan. Ensimmäinen kuva, joka tuossa on kuva siitä, mitä on jalkaväkirykmentti 10 merkkien tilausmäärä lista. Se oli melkoinen nippu. Seuraava kuva esittää Lapin sodan merkkiä, joka on eräästä kilpailusta. Tämä materiaali, joka sitten meillä oli, niin se oli hyvin vahvasti pirstaloituneena eri paikkoihin. Siellä oli kansallisarkiston lähteitä, kansalliskirjaston lähteitä ja maanpuolustuskoulun kirjaston lähteitä, eri museoita, veteraaniyhteisöitä, keräilijöitä. Ja nämä tiedot oli erittäin eri tasoisia, eikä välttämättä millään tavalla yhdenmukaisia. Tämä kuva, jonka laitoin nyt tuohon näkyviin viimeiseksi, on osoitus hienosta ja hyvästä materiaalista, etulinjan sotilaan merkki,
sikäli kun se koski päämajaa, niin löytyy yhdestä hienosta kansiosta, josta kaikki on ajallisesti hyvin löydettävissä. Tämä kuva puolestaan taas kertoo sen, miten vaikeaa muusta materiaalista on sitä löytää. Kaiken paperisilpun keskellä, tai ei nyt ihan silppua ole, mutta paperimäärän keskellä yhtäkkiä löytyy tällainen pieni paperi, jossa on sitten kuva ja kerrotaan sen olevan asevelimerkkikilpailuun liittyvä teos. Sitten kun tämä dokumentoinnin etsiminen ja merkkien jäljittäminen osoittautui hyvin vaikeaksi, niin valmistajien tiedot olivat vajaita ja sitten myöskin tilaajien tiedot olivat jotenkin vajaita ja itse asiassa niitä löytyi eri paikoista ilman mitään systemaattista logiikkaa. Ja kolmantena oli sitten tietysti merkkien nykyisten omistajien vaikeus. Tunnetut keräilijät kyllä tiedetään, mutta sitten on paljon sellaisia keräilijöitä, joita ei tunneta ja joilla saattaa olla merkkejä, joita ei vielä ole julkisuuteen tullut. Eräs merkittävä tekijä oli sitten myöskin nämä museot, jotka itse asiassa tuntevat erittäin huonosti asevelimerkkejä, eivätkä välttämättä edes tiedä, että heidän varastoissaan sellaisia on. Lähdemateriaalista, niin tässä näette Kansallisarkiston vanhan ison aulan. Kansallisarkiston kokoelmat oli ylivoimaisesti suurin lähdemateriaalin paikka. Ja se jakaantui siellä eri arkistokokonaisuuksiin, kuten T, perus, L ja SK-sarjat sekä pienkokoelmat. Lyhyesti T-sarja koostuu jatkosodan aikaisten joukko-osastojen arkistoista. Perussarja taas koostuu suurimmaksi osaksi talvisodan aikaisista joukko-osastojen arkistoista, mutta siihen on liitetty myöskin joukko-osastoja, jotka palvelivat välirauhan aikana ja jotka sitten lakkautettiin 1941 aikana, eli sieltäkin löytyy jatkosodan materiaaleja jonkin verran. Toiseksi suurin sarja on L-sarja, joka on lääketieteellinen sarja, joka vaatii erikoisluvan sitä tutkimiseen. Ja siinähän suurin osa on tietysti lääketieteellistä ja diagnostointiin ja haavoittumisiin ja kuolemantapauksiin liittyviä asioita, jotka eivät millään tavalla liittyneet tähän tutkimukseen, mutta siellä on myöskin määritelty sitten ja arkistoitu sitten sairaalossa olevan hallinnollisen toiminnan ja sotilastoiminnan arkistot. Suojeluskuntasarjat on aivan oma lukunsa, valtavan iso kokonaisuus, ja sitä tässä tutkimuksessa käytettiin vain sikäli kun oli jotain selkeitä viitteitä, että sieltä jotain löytyy. Ja sitten on nämä pienkokoelmat, joissa on sitten nimillä tai joukko-osastotunnuksilla löytyvää materiaalia. Valitettavasti tämä lähdemateriaali ei ollut mitenkään systemaattisesti sijoitettuna näihin yksikköjen arkistoihin, vaan aineistoa löytyi niin valistustoimiston ja komentotoimiston kuin esikuntien arkistosta. Niitä löytyy välillä pastorin kirjeistöstä ja sitten ihan yksittäisinä papereina sekalaista otsikon alta. Tämän tutkimuksen aluksi ensin meidän piti löytää ylipäänsä, että mistä materiaalia on löydettävissä. Ja sitten kun me keksittiin nämä valistus- ja komentotoimistot esimerkiksi, niin sen jälkeen meillä alkoi systemaattinen osastojen arkistojen haku. Ja se materiaali oli oikeasti aivan häkellyttävän suuri. Ja yhtenä ongelmakenttänä oli siellä, että samoja kirjeitä ja toistintoja, näitä on sijoitettu eri paikkoihin eri yhtymissä ja sama kirja on sitten divisioonissa ja kaikissa siitä pienemmissä yksiköissä ja ne on kaikki tallennettu sitten, että samoja papereita tuli käytyä kymmeniä ellei satoja kertoja. Sitten tämän kirjeistön numerointi ja käsittely vaihteli tavattomasti yksiköiden kesken. En tiedä, onko siitä tehty mitään virallista tutkielmaa, mutta itse huomasin sen, että erikoisaselajit, kuten esimerkiksi pioneerit ja viestijoukot,
ne on pitäneet asiakirjadokumentoinnin erittäin hyvin hallussa. Mutta sitten taas kaikki reserviläisyksikköjen arkistointi on ollut aikamoista hutilointua ja välillä paperit on pelkästään nipussa ilman mitään sisällysluetteloa. Ja sitten yllättäen 2 aluetta on sellaista, jossa on ollut hyvin erikoinen tapa dokumentoida, ja ne on ilmavoimat ja merivoimat, ja niillä on ollut oma ongelmansa tietysti sen takia, että nämä yksiköt ovat olleet liikkeellä merillä tai ilmassa, ja niitä on sijoitettu jatkuvasti eri paikkoihin, jotenka niiden arkistojen määrä on hyvin pieni ja välillä aika erikoisesti sijoiteltu. Kansalliskirjasto ja sitten Maanpuolustuskorkeakoulukirjasto, ne on hyviä materiaalin etsimispaikkia. Niissä on erittäin hyvät luetteloinnit ja sieltä on sitä kautta helppo löytää materiaalia. Tosin tässäkin tutkimuksen aikana Maanpuolustuskorkeakoulu suljettiin ulkopuolisista tämän koronaviruksen takia, ja se on aika lailla haitannut meitä tässä työssä. Toisaalta taas nämä sotia koskevat kirjat sekä lukuiset nämä rintama- ja kenttä- ja korsulehdet on digitoitu, ja niitä pystyy kyllä lukemaan sitten kirjastoissa, mutta ei tietysti kotikoneelta. Tämä kyseinen väiski on panssarilaiva Väinämöisen oma rintamalehti, ja se löytyy muun muassa Maanpuolustuskorkeakoulusta. No sitten yritykset ja yhteisöt oli merkittäviä tiedonhankintakohteita. Kuten mainitsin jo, Kultakeskuksen materiaali osoittautui merkittäväksi materiaalin lähteen paikaksi, ja se vaatisi selkeästi vielä suurempaa lisätutkimusta kuin mitä me ehdimme tekemään. Siihen vaan tarvittaisiin tietysti rahoitusta, jotta se saataisiin hoidettua. Se materiaali kohdistuu lähinnä työkaluista ja sitten siellä heillä olevista vanhoista myyntitauluista. Ilmavoimilla on myös oma merkkien työkalukokoelma sekä sitten valmistajan kirjoittamaa tietoa. Materiaali on veljekset Sundqvistin heille lahjoittamaa lähellä esineistöä. Ja kuten mainitsin jo aikaisemminkin, niin se on koottu meidän tekijöiden toimesta ilmavoimien käyttöön. Sitten on yksityisiä tahoja, kuten Kultaseppiä. Tämä vaakasuorassa oleva taulu on Kultaseppä Mika Tarkiaisen tiloissa oleva taulu, jossa on paljon asevälimerkkejä, ja nämä 2 muuta ovat sitten Kultakeskuksen tiloissa olevaa myyntikirjasta, kansiota, joissa on sitten niin urheilumerkkejä kuin sitten muita merkkejä ja myöskin melko lailla asevälimerkkejä. Sitten lisäksi tässä vielä Sotamuseolla pitäisi olla oma työkalukokoelma, ja se vaatisi ihan oman tutkimuksensa. Tämä tieto on tullut haastatteluista veljekset Sundqvistin vielä silloin elossa olleilta vanhimmilta jäseniltä, ja he kertovat, että he ovat sinne materiaalia luovuttaneet, mutta Sotamuseonkin tila on ollut tutkimuksen aikana melko huono, kuten tiedetään, siihen palataan hieman myöhemmin. Mutta Sotamuseosta siellä olevat merkit kyllä löytyvät, mutta todennäköisesti siellä on myöskin vielä paljon sellaista materiaalia, josta olisi hyötyä tässä tutkimuksessa. No niin kuin huomasitte, niin tämän tutkimuksen aikana niin selvästi materiaalia rupesi tulemaan niin paljon, ja tämä tutkimuskenttä rupesi laajenemaan melkoisesti. Siinä oli tekijöitä kuten Lapin sota. Lapin sodan aikaiset merkit ovat eräs osa. Sitä on vähän huonosti tässä meidän kirjassa käsitelty, johtuen siitä, että sitä materiaalia ei kovin paljon ole löytynyt. Mutta joka tapauksessa ne joukot, jotka sitten joutuivat Lapin sotaan lähtemään heti
aseluvun tultua voimaan, niin osa heidän merkeistään valmistui vasta tuona aikana ja silloin tuokin aikana oli otettava mukaan. Ja toisaalta tuona samana aikana, kun Lapin sotaa käytiin, muita joukkoja sitten kotiutettiin ja heille myöskin vasta siinä vaiheessa merkkejä valmistui. Toisaalta taas sitten sodan alkujakso tuli myöskin selvästi esille, eli talvisodan ja välirauhan aikana joukot teetti omia merkkejä, ja ne on selvästi ollut kytköksissä sitten jatkosodan yksikköihin. Erityisesti tässä kohdassa voi mainita tietysti kaikki reservi-aliupseerimerkit, jotka on teetetty 1940-luvun aikana, mutta ne ovat, niin kuin sanottu, ne ovat talvisodan aikaisten joukko-osastojen aliupseerikursseja, joista sitten tuon välirauhan aikana niiden nimike muuttui ja sitten ne taas muuttivat niille tuli uusi nimi sitten, nimitys sitten jatkosodan taisteluihin lähdettäessä. Sitten iso osa on kotijoukoissa. Siellähän palveli paljon aseveliä, jotka ei enää jatkosodan alussa eturintamalle joutuneet, mutta heidän aktiivisuutensa taas näkyy esimerkiksi ilmailusuojelujoukkojen merkkien teettämisessä ja samoin sotasairaalat olivat aktiivisia merkkien teettämisessä, koska henkilökunta oli paljolti samaa kuin talvisodan aikana. Sitten suojeluskunta, sillähän on ollut koko sen toiminnan ajalta oli vahva oma merkkikulttuuri, mutta sen lisäksi heillä oli myöskin sitten sodan aikana olevissa toimissa, niin heillä on oma merkkikulttuurinsa, jotka nyt sitten tässä tutkimuksessa jäivät hieman vajaalle tutkimisella ajasta ja sitten periaatteessa valtavasta materiaalista johtuen, joka on sitten hyvä vinkki tulevalle tutkimukselle. Tässä oli sitten kirjan laajuus rupesi tulemaan vastaan ja meillä oli ajatuksena, että joudummeko jakamaan tämän kahteen osaan. Eli meillä ihan alusta lähtien meillä oli mahdollisen kirjan sivumäärän kasvaminen rupesi tulemaan uhaksi. Ajatuksena oli ensin, että se kirja jaetaan kahteen osaan, mutta se sitten osoittautuu sisällön kannalta todella vaikeaksi. Tämä eturintaman sotilaan ja asevelimerkkien kytkös toisiinsa osoittautuu niin vahvaksi, ettei niitä voinut sitten loppujen lopulta erotella. Sitten toisaalta myös usein esille tulleet nämä erilaiset palkitsemisen ongelmat edellytti, että myöskin tämä haavoittumismerkki sekä 1941-1942 muistomitali tuodaan esille. Näin ollen me sitten jouduimme tekstin tiivistämiseen ja vähemmän oleelliseen sekä selvästi vajaavaisen tiedon pois jättämiseen. Ja kuten jos aikaisemmin tuossa mainitsin, niin pahimmillaan kuvien ja tekstien ja merkkimäärien perusteelta kirjasta olisi tullut yli 1000 sivuinen 2 kertaa tuon kirjan, mikä nyt on julkaistu, niin kokoinen. No se taas puolestaan johtaa sitten seuraavaan ongelmaan, eli mistä löydetään kustantajaa ja sitten kuinka kustannukset sitten katetaan. Päivän selvää on, että tämä kirjan aihe oli ja on hyvin marginaalinen ja toisaalta se sisältää monia eri osa-alueita, kuten sotahistoriaa, toisaalta siellä on yritetty vähän tuoda taidetutkimusta mukaan, sitten siellä on kultaseppien toimintaa ja työtä. Ja kun sitten vielä tämän tutkimuksen aikana löytynyt materiaali osoittautuu sellaiseksi, että se on jopa sotahistorian tuntijoille jossain määrin tuntematonta, niin sitten sen jälkeen oli perusteltua tehdä kirja, jossa nämä kaikki osa-alueet on samojen kansien sisällä. Tämä teki sitten vaikeuksia löytää kustantajaa. 2 kustantajaa kieltäytyi välittömästi, kun heihin oltiin yhteydessä. 1 kustantaja mietti päivän ja kieltäytyi sen jälkeen. Ja lopulta sitten tämän edellisen kirjan kustantaja Dosendo
uskoi lopulta tähän materiaaliin ja tulevaan teokseen, mutta heilläkin oli toki reunaehtoina sitten se, että näitä kustannuksia pitää jollain tavalla kattaa. Ja sitten seuraavana olikin aivan uusi asia itselleni ja itse asiassa meille koko ryhmälle, eli apurahan hankinta. Onneksi me saatiin 2 merkittävää rahoittajaa taaksemme, jotka uskovat tähän teokseen, eli Suomen numismaattinen yhdistys, joka sitten H.V. Grönqvist Stiftelse, ja heidän panostuksellaan sitten saatiin kustantaja vakuuttuneeksi, että tämä kirja voidaan toteuttaa ja painaa. Ja erityisesti tämä kirjassa oleva ruotsinkielinen osuus otettiin mukaan, jotta me pystytään laajentamaan lukijakuntaa. Ja toisaalta sitten todettiin myöskin, että samalla tämän apurahan saamisen edellytykset paranee huomattavasti, kun meillä on kaksikielistä tekstiä. Optimaalinen tilanne tietysti olisi, että tämä vielä voitaisiin kääntää englanniksi ja vielä julkaista ulkomailla, mutta se lienee kaukainen haave. Tämä asevälinemerkkien kokonaisuus hahmottuu oikeastaan meille kirjan tekijöillekin melko pitkän materiaalietsinnän ja analyysin jälkeen. Ohessa minulla on muutamia tekijöitä, ei välttämättä tärkeysjärjestyksessä, mutta sellaisia tekijöitä, jotka selvästi olivat mukana tässä asevälimerkkikokonaisuuksessa. Raaka-ainepula, se oli ihan konkreettinen tekijä, joka jarrutti sekä päämajapäätöksiä ja toisaalta johti kaikkiin kieltoihin ja toiveisiin ja merkkien tekemisen viivyttämiseksi vasta sodan jälkeen. Toisaalta taas sitten yllättäen kotirintamalla oli kuitenkin kaikki keinot olemassa, joilla he pystyivät hankkimaan erilaisia materiaaleja. Ja ilmeisesti ainakin jatkosodan alussa liikkeiden varastot olivat melko hyvässä kunnossa. Sen sijaan sitten merkkien valmistamiseen tarvittava energia oli kortilla, joka sitten hidasti merkittävästi merkkien valmistusta. Ja samoin sitten henkilökunta ja osaavat tekijät. Heistä suuri osahan oli sodan alkuvaiheessa rintamalla ja pääsi sitten vasta 41-42 vaiheessa takaisin kotirintamalle ja kaikki nämä yhdessä sitten pidensi toimituksia. Toinen merkittävä tekijä tässä on ollut tämä päämaja. Päämajan asenne ja pelko kahtiajaosta oli selkeästi havaittava piirre. Ne esti tänne etulinjan sotilaan merkin syntymisen, oikeastaan pääasiassa juuri tämä tekijä. Korkein komentoperus ei selvästi pystynyt samaistumaan rintamasotilaan tunnelmiin ja rintamalla oleviin tilanteisiin. Ja itse asiassa koko päämajan henki oli selvästi muiden yläpuolelle asettuvaa käskemiskulttuuria suoraan sanoen. Ja huomiolle pantavaa oli se, että alun perin omien asevälimerkkien teettämiseen suopeasti suhtautuneet rintamakomentajatkin sitten kun ne menivät takaisin tai pääsivät, heidät sijoitettiin päämajaan, he muuttivat mielipiteensä päinvastaiseksi näin asevälimerkkien suhteen. Se on aika erikoista. Pääasiallisesti kuitenkin nämä eturintaman komentajat, jos puhutaan nimenomaan rykmentin komentajista ja pataljonan komentajista sillä tasolla, niin heidän näkemykset oli selkeästi joukkojen ajatuksia myötäilevämpiä. Ja päämajan komentoportaan upseeriston asenteet ne oli hyvin konservatiivisia ja ne joskus jopa asenteiltaan syrjiviä. Sieltä löytyi tietoa ja nähtävissä oli jopa selkeitä luokkajakoa ja todella pelkoa hallitsemattomasta tilanteesta mahdollisten kieltäytymisien lisääntymisessä, jota tapahtui sitten 41-42 alussa, 41 lopussa ja 42 alussa. Tämä eturintaman sotilaan merkki, haavoittumismerkki sekä 41-42
muistomitalit, ne on kaikki täysin syrjäytetty Suomen sotahistorian tutkimuksessa, vaikka ne on olleet oleellisia tekijöitä niin palkitsemisen kuin hyväksymisen tunnustamisena tekijöinä. Ja sen takia katsottiin, että ne on erityisen tärkeää tuoda tässä kohtaa esille kaikkien nähtäville. No mennään eteenpäin hieman merkkien valmistajiin. Suurin merkkien valmistaja jatkosodan aikanakin oli veljekset Sundqvist. Tässä on yksi esimerkki heidän työkalustaan. Heidän arkistonsa tuhoutui pommituksissa helmikuussa 1944. Ja sen jälkeinen kirjallinen materiaali olen laittanut itselle teksteihin lainausmerkit kateissa. Lukuisten vanhojen omistajahaastattelujen perusteella ennen pommitusta ollutta materiaalia ei ole olemassa, se tiedetään varmasti. Mutta keväästä 1944 liikkeen lopettamisen jälkeen olevan arkiston sijainti ei ole tiedossa. Mutta näiden haastattelujen perusteella keskenään riitaantuneet omistajat olisivat tuhonneet dokumentit. Työkalujen lahjoitukset on pääasiallisesti tiedossa, osa niitä on löydetty ja osa on kateissa. Siinä materiaali veljekset Sundqvistin 30-vuotistoiminnan kunniaksi tehdystä emalointityöstä, joka on melkoisen hieno ottaen huomioon väriskaalan, joka siihen merkkiin on emaloitu. Jokainen väri on omalla lämpötilallaan ja ajallaan siihen saatu, vaatinut erittäin suurta ammattitaitoa. Sitten on Tillanderit arkisto, joka on olemassa. Kyseistä tilauskirjaa on laajasti kopioitu ja tällä hetkellä käsittääkseni tämä koko kokonaisuus on työn alla arkistoinnin osalta. Mutta tuo materiaali sisältää paljon tutkittavaa materiaalia. Sitten löytyy aina tällaisia tilauskirjoja, joista sitten on mahdollista löytää hyvää materiaalia. Kultakeskus on ostanut myöhemmin lähes kaikki merkkeihin liittyvät yritykset ja toiminimet, mutta heilläkin on vain työkalut tallessa ja nekin on oikeastaan lajittelematta. Niillä on myöskin sitten merkittävä määrä valmistajien myyntimateriaaliksi tarkoitettuja kansioita merkkeineen, joista tuossa yksi esimerkki. Sitten pienet kultasepänliikkeet ja niiden vanhojen omistajien arkistot on suurilta osin kartoittamatta. Joihinkin verran niihin päästiin käsiksi, kuten tässä oleva yksityisen kultakauppiaan työkalu ja merkki, jota ei ole juurikaan markkinoilla nähty. Ikävä kyllä kaikkien näiden kultaseppien myyntien ja materiaalien siirtojen aikaan kaikki kirjallinen dokumentti on hävinnyt ja jäljellä on enää pääasiassa työkaluja. Näitä Kansallisalkistosta löytyi hienoja kokonaisuuksia, joita on tuossa kirjassa jonkin verran käsitelty. Siellä on muun muassa tämä Uhtuan suunnan asevelimerkkikokonaisuus, josta nämä kuvat. Sitten on Ryhmä Oinosen asevelimerkkikilpailu, 14. divisioonan asevelimerkin valmistus ja jako löytyy kokonaisuudessa. Yhteysesikunta Roin merkkikilpailu löytyy, muun muassa tämä Laatakon rannikkoprikaatin asevelimerkkikilpailu suurimpina. Tämän lisäksi sitten löytyy kaiken näköisiä onnenpotkuja, esimerkiksi Kirpputorin löytönä itselle 6. armeijakunnan merkki sekä tämmöistä antiikkitapahtumasta löydetty jalkaväkirykmentti 36 kaikki kilpailutyöt. Sitten on tietysti kaikkien yritysten, yhteisöjen ja keräilijöiden kokoelmat. Eli sieltä löytyy paljon materiaalia. Tuo kuva on osa omasta talvisodan asevelimerkkikokoelmista. Ja Suomessa on tällä hetkellä noin arvioinnin mukaan noin 10-20 varten otettavaa merkkikeräilijää ja heidän kaikkia merkkejään ei varmastikaan ole vielä saatu kuvattua.
No, tämän enempää sitten itse kirjan sisällöstä. Sehän on jaettu sitten hyvin selkeästi mielestämme sillä tavalla, että ensin on hyväksytyt merkit ja sitten kuvattiin nämä virallisten tahojen neuvottelemat, mutta toteutumatta jääneet merkit. Ja lopuksi on sitten asevälimerkit ja siinä esiin tulleet sitten nämä niin kankaiset kuin metalliset joukko-osastotunnukset, jotka on tietysti hieman eri asia kuin asevälimerkit, mutta ajavat kuitenkin periaatteessa hyvin samoja asioita, eli tätä yhteenkuuluvaisuutta. Ja sitten lopussa on pienempiä yksikköjä ja näitä saksalaisten joukkojen käyttämiä tunnuksia. Muutamia huomioita vielä tästä näitä raaka-ainepulasta ja henkilövajeesta huolimatta, niin näitä merkkejä kyllä teetettiin. Hopea ei ollut jatkosodan aikana saatavissa ja muutkin seosmetallia oli säännöstelyalaisia ja vaativat aina kansanhuoltosäätiön tai vastaavan luvan. Mutta esimerkiksi veljekset Sundqvistilla oli suorat hankintakanavat Outokumpuun, josta ne hankkivat isoja eriä ja levyjä Tompakkia ja haastattelujen perusteella he olivat mukana jopa Tompakin aineosien suunnittelussa. Toisaalta päämaja ei voinut vaikuttaa siviilitarkoitukseen ja muualla kuin puolustusvoimista suunniteltujen merkkien valmistukseen. Siksi osa näistä merkeistä toteutettiinkin sitten suoraan valmistajan ja lomailevan asiamiesten tai kotirintamalla olevan toimijan avulla. Nämä yhtymien hankinnat puolestaan tehtiin puolustusvoiman organisaation kautta. Ja merkittävää tässä on, että tämä maksuliikenne ja postitus näiden merkkien osalta hoidettiin pääasiassa kenttäpostin välityksellä ja siten se oli kaikkien esikuntien tiedossa. Merkkien suunnitteluissa pidettiin kilpailuja erityisesti joukon yhteishengen luomiseksi. Ja todennäköisesti nämä nyt löydetyt suunnittelukilpailut on vain jäävuoren huippuja. Tosin tiedetään, että kilpailuteoksia on joko poltettu kilpailujen jälkeen tai sitten ne ovat jääneet valistustoimistojen tai upseerien haltuun. Osa on hävinnyt ja hävitetty, osa voi vieläkin löytyä, mutta ei välttämättä enää sitten omasta loogisesta paikastaan. Tyypillisesti nämä upseerien siirtojen jäljiltä arkista on siirtynyt eri paikkoihin ja niitä on mahdotonta muuten kuin tuurilla sitten löytää. Ja sitten täytyy huomata se, että pienet yksiköt nämä ei juurikaan kilpailuja pitäneet, tai ainakin jos ne on, niin ne on pidetty sitten tupakka-askin kanteen ja se on sillä hoidettu eteenpäin. Se, mikä tässä tuli esille tutkimuksen aikana hyvin vahvasti ja voimakkaasti, että merkkien suunnittelijana oli kuitenkin lukuisia taiteilijoita ja tulevia arkkitehtiä. Ja suunnittelijat oli usein valistusupseerin tai vastaavissa tuotantoupseerin tehtävissä esikunnissa. Sen lisäksi on tietysti ollut TK-piirtäjiä, mutta pääosin tietysti sitten rivisotilaita, jotka ovat osallistuneet näihin kilpailuihin. Ja esimerkkinä tietysti tässä täytyy taas mainita kerran Tapio Virkkala ja Ilmari Tapivaara ja Kari Suomalainen muutamia mainitakseni. Yllättävän suuri osa merkeistä valmistui vasta sodan loppuvaiheessa, eli huhti-syyskuussa 1944, sekä sitten välirauhan ja Lapin sodan aikana. Ja useita näistä merkeistä ei koskaan käytetty rintamalla. Asevälimerkkejä jäi valmistajien varastoihin ja niitä on sitten myyty sitten 50-luvulta eteenpäin ihan nykypäivään saakka. Ja nyt sitten kone jämähti. No, tämäpä nyt ei sitten tästä enää etene, mutta jatketaan. Päämällä ja... No, ole hyvä, jatka vaan. Joo, tämä jostain syystä ei nyt jatkaa eteenpäin, mutta täytyy kelata sitä. Eli museot on vielä tarkistamatta suurimmaksi osakseen, kun Päämäellähän oli selkeästi niin kuin käskys
siihen, että joukko-osastojen piti myöskin antaa näitä heidän merkkiehdotuksia ja merkkejään sotamuseolle ja niitä sieltä myöskin sitten löytyy. Kertomäkirjojen perusteella meillä on selkeää näyttöä, että niitä on todella lähetetty ja vastaanotettu. Mutta kuten mä mainitsin, niin tämä sotamuseon tilanne oli myös erittäin hankala. Siellä homeongelmat ja sitten sen materiaalin uudelleen sijoitus sen takia, niin se pysäytti tutkimuksia ihan viime metreille. Ja senpä takia niin ihan viime hetkellä päästiin tutustumaan siihen materiaaliin, joka sitten osoittautui kyllä erittäin hyväksi, ainakin mitä näiden asevälimerkkien osalta tulee. Mutta meiltä jäi paljon materiaalia tutkimatta osittain sen takia, että hakusanat, joilla näitä materiaaleja haettiin, niin ei välttämättä ollut yhteneviä taas tämän tutkimuskohteen kanssa. Ja tämä nyt esimerkiksi komentovyö-sanana, niitä lienee siellä museossa useita satoja, mutta haulla ei selviä sitten, että onko komentovyössä esimerkiksi merkkejä kiinni. Toinen hankaluus oli taas sitten kankaisten merkkien löytyminen laajasta asepukumateriaalista. Ja sitten nämä panssarimuseo, jalkaväkimuseo sekä muut sotien museot, ne sisältää materiaalia, jossa voisi olla paljonkin hyvää jatkotutkimukseen liittyvää materiaalia. Ja pois ei pidä sulkea mitenkään perinnetyön merkitystä, eli jatkossa materiaalia voisi sieltä kautta saada ja löytyä paljonkin. Valitettavasti suuri osa näistä joukkojen perinnehuoneista sijaitsee yleensä paikoissa, ei välttämättä kuitenkaan ihan helposti pääse ilman erikoisjärjestelyä. Mä en tiedä, että tämä jämähti sen verran pahasti tänne kone, että tämä ei tästä eteenpäin mene. Olisi ollut tuossa vielä muutamia kuvia, mutta ei se mitään. Tässä olisi vielä lyhyesti jatkotutkimuksesta. Vuosien varrella meillä on ollut talvisodan merkeistä on tullut paljon uutta tietoutta sekä merkkejä, joiden taustatietoja ei ole tutkittu. Tämä lisäinformaatio sekä pienet korjaukset ne ei kuitenkaan ole vielä mahdollistaneet uusintapainotusta talvisodan asevälimerkit-kirjasta. Tietysti jos sponsori löytyy kuulijoista, niin sitten varmaan jatketaan. Tähän käsittelyssä olevaan kirjaan ei tietoisesti laitettu kaikkia merkkejä, joita tutkimuksen aikana löydettiin. Siellä joukossa oli tunnistamattomia, mutta selvästi asevälimerkkityyliin sopivia merkkejä. Ja osa merkeistä taas ei välttämättä ole lopulta ollenkaan niitä. Sitten me jätimme pois osan kotijoukkojen ja suojeluskuntien merkeistä pois, koska niiden taustatietoja ei ehditty riittävästi etsimään. Ja toisaalta niiden sopivuutta asevälimerkkeihinkään ei välttämättä löytynyt. Ja täytyy sanoa, että jatkuvasti löytyy uutta materiaalia eri tahoilta. Eli huutokauppoihin tulee kohteita, joita ei ole välttämättä tunnistettu, ja näitä nettihuutokaupoissa on vielä tunnistamattomia merkkejä, vaikka sielläkin sosiaalisen median kautta tunnistuksia tuntuu tulevan paljonkin harrastajien taholta. Ihan lopuksi täytyy sanoa, että kunniamerkkitutkimus ja erityisesti tämä asevälimerkkitutkimus on Suomessa erittäin kapeilla harteilla, eikä se ole oikeastaan niin tutkimusalana saavuttanut minkäänlaista tunnettuutta. Suomessa on ollut vain muutamia alaa vihkiytyneitä henkilöitä, jos mä ajattelen kunniamerkkipuolelta esimerkiksi Antti Matikkala, edesmennyt Antti Matikkala sekä Tom Berryroth, sekä sitten tämänkin kirjaa hyvin vahvasti vaikuttanut Tuomas Hyrsky. Ja itse olen kyllä sitä mieltä, että filatelia ja numismatiikan lisäksi kyllä Suomeen kaivataan myöskin kunniamerkkitutkimusta eli faleristiikkaa. Ja tämän sanottua niin täytyy vielä jatkaa, että asevälimerkit on vielä marginaalisempi merkkialue kuin kunnimerkit. Mutta täytyy myöntää, että se on vähintäänkin yhtä mielenkiintoinen. Merkkien monimuotoisuus sekä syntyhistoria, se on mielenkiintoinen sekoitus sotahistoriaa, taidetta, aseveljettä sekä kultaseppien toimintaa. Valitettavasti vaan nyt tästä meidänkään kirjasta ei ole yhtään arvostelua vielä julkaistu, että siinä mielessä en tiedä, onko tämä saavuttanut suurta yleisöä, mutta toivottavasti tämä on yksi askel eteenpäin. Jatkossa meillä on ajatuksena muutamia asioita
esimerkiksi tämän kirjan tutkimusmateriaalissa oli melkoinen määrä kilpailutöitä ja meillä tekijöillä on ollut mielessä vähän ajatus, että tästä materiaalista pystyisi tekemään erillisen e-kirjan ja siten tuoda sitten julkisuuteen kaikki nämä upeat, toistaan hienommat luonnokset esille. Toisaalta sen tekeminen ja rahoitus on kyllä vielä täysin auki tässä kohdassa. Ja omalta kohdaltani voin sanoa sen, että seuraava tutkimus tulee koskemaan ilmavoimia ja teen erilaisia epävirallisia varusmies- ja joukkosastomerkkiä vuodelta 18 vuoteen ehkä noin 60-70. No niin, kiitos. Jos jaksoitte kuunnella tätä pitkää selostusta. On pahoillani, että noita 2 viimeistä kuvaslaidia en saanut tuossa näkymään, mutta ehkäpä ne jollain tavalla jossain vaiheessa onnistuu. Joo, hyvä, kiitos Matti. Joo, kiitos Matti, erittäin mielenkiintoinen, hyvä esitelmä. Tosiaan kysymyksiä on nyt mahdollisuus esittää, ja olkaa hyvä. Rohkeasti vaan. No jos niin, Petterillä oli siellä. Joo, ole hyvä. Tämmöinen ei virtuaalinen, vaan todellinen käsi, niin Petteri Järvi Turusta, niin ensinnäkin suunnattomat kiitokset siitä, että tämä kirja on valmistunut ja ei niinkään kysymystä, oli erittäin kattava, erittäin perusteellinen selvitys kirjasta. Erityisesti tämmöistä historioitsijaa niin miellyttää suunnattomasti se, että esittelit niin hyvin sen lähdemateriaalin käytön. Mulla on myöskin täällä kotona on puoliso, ketä on sotahistoriasta väitellyt ja perehtynyt tähän sota-ajan materiaaliin, eli se oli erittäin hyvä, että kerroit sen kaiken puolen. Ja ei varsinaista kysymystä, mutta sanotaan kirja on erittäin kaivattu. Mä itse työskentelen niin Turun museokeskuksella niin vastuualuepäällikkönä ja kun nyt kaikki tietää, että numismatiikasta tiedän, niin kysymyksiä tulee ja voin kertoa, että esimerkiksi Varsinais-Suomen eli Turun maakunta-arkiston niin arkiston johtaja Veli-Matti Pussiselle tunnistin yhden asevelimerkin, mikä oli pioneerien asevelimerkki jatkosodan ajalta hänen isoenonsa käyttämä ja vihjasin Veli-Matille myöskin, että julkaisu on tulossa ja hän oli hyvin kiinnostunut siitä, eli ei kysyttävää, mutta kiitos hyvästä esityksestä ja kiitos kirjasta ja toivon todellakin, että pääsen hankkimaan sen nopeasti ja kysymys sitten Akille, että onko Balderin salilta lauantaina ostettavissa tätä kirjaa? Itse asiassa hyvä huomio ja ne on Hyötsillä kaikki kirjat, eli voitaisiin tuoda sinne jokunen kappale niitä. Joo, ehdottomasti tuodaan. Joo, ja omasta puolestani kiitoksista. Tosiaan niin kuin sanottu, tekijät kaipaavat tässä kohdassa palautetta. Se melkein 6 vuoden työ, se välillä sokeuttaa itsensä ja siinä mielessä on hyvä saada kommentteja, että mitä tuli tehtyä. Kyllä. Olisiko kysymyksiä kellään? On hyvä paikka kysyä. Mä voisin kysyä sen verran, että onko sulla arvioita, miten paljon näistä asevelimerkeistä on selvinnyt nykypäivään ja miten paljon on sitten hävinnyt tässä matkan varrella? Hyvin vaikea varmasti arvioida, mutta onko minkäänlaista arvioa? No, ei oikeastaan pysty sanoa sellaista. Sehän me tiedetään, että joidenkin merkkien osalta, jo tuossa kirjassakin on kerrottu, että niitä tosiaan katosi tuolla rintamalla ja sitten näiden niin kuin yksityisessä omistuksessa, yksittäisten henkilöiden omistuksessa olevia merkkejä, niin niitä on täysin mahdotonta arvioida, mitä niille on tapahtunut. Yleensä on sillä tavalla ollut, kun on keskustellut vanhempien ihmisten kanssa, että nämä on tosiaan ollut jonkun laatikon pohjalla ja sitten kun on tehty tätä yleensä kuoleman jälkeistä pesänselvitystä tai muuta talon tyhjennystä, niin kyllä ne on mennyt sitten roskien mukana pois. Että hyvin harvoin ne ovat säilyneet. Että ne, jotka tällä hetkellä sitten markkinoilla pyörii, niin kyllä ne määrät on selvästi pienempiä kuin mitä noissa tuossa kirjassa on nyt mainittu näistä määristä.
Hyvä. Saisiko Petteri vielä hiukan olla äänessä täällä nyt, kun muut ei puhu? Hyvä. Kiitoksia. Niin sen verran vielä voisi Matille sanoa, että tosiaan tämä museoissa, niin se on juuri nimenomaan näin, että puhutaan museomaailmassa museolöydöistä, eli kokoelmista löytyy sellaisia esinekokonaisuuksia jopa, mitä ei ole edes tunnistettu aikaisemmin. Mä aikoinaan itse suurin piirtein vasta valmistuneena maisterina 90-luvun loppupuolella, niin oli mukana meidän Turun raha- ja mittalikabinettia tekemässä, ja sitten siihen aikaan oli vaikea saada oma-alan töitä. Mä olin itse asiassa pitkään Turun vahtimestari ja tuli kyseisessä vanhassa kivitalossa vähän aikaa asuttuakin. Ja mä sitten aina, kun mulla oli aikaa, kävin läpi meidän kokoelmia, niin esimerkiksi tämmöinen laaja kokonaisuus kuin ruotsalaiset heittorahat 1600-luvulla, 1800-luvulla oli mitalien joukossa. Niitä ei ollut tiedetty, niitä oli yli 40, mitkä siirrettiin sen jälkeen sitten numismaattisissa kokoelmissa rahapuolelle. Meillä on sellainen tilanne, että meillä muutama vuosi takaisin sitten niin avannoin Tomsen Bärirut, kehen toki vieläkin pidän yhteyttä, asutaan vierekkäisissä kortteleissa, kun Turku on pieni kaupunki, niin jäi eläkkeelle. Ja jos nyt Matti tulee sellaista jotain, mikä liittyy Turun museokeskuksen kokoelmiin, niin voit olla ilman muuta minun yhteydessä, niin autan kaikin tavoin, miten voin. Ja sitten toinen asia, niin meidän kokoelmatutkija Kari Hintsalan kanssa käydään tällä hetkellä läpi meidän numismaattisia kokoelmia, niin mä lupaan pitää myöskin silmät auki, ja kaikki mitkä haiskahtaa asevelimerkeiltä, niin mä niistä sitten kuvat ja niin voin laittaa niistä tietoja sitten, mutta tosiaan jos tulee kysyttävää, niin ilman muuta ole ihmeessä yhteydessä. Hyvä, tämä oli hyvä tieto. Täytyy muistaa, että Turussa on toiminut lukuisia kultasepän liikkeitä, joilla on niin merkittäviä töitä ja isoja joukko-osastoja, jotka ovat sitten heiltä merkkejä tilanneet, ja myöskin sitten Turun maakunta-arkistossa on muutamia joukko-osastojen hyvää materiaalia löydettävissä, että näiden yhteen liittäminen on toki erittäin hieno asia. Mun täytyy tässä yhteydessä myöskin mainita, että mä olin ihan muissa asioissa Kajaanissa ja kävin sitten Kainuun maakuntamuseossa kyselemässä, että onko heillä tietoa tällaisista merkeistä, ja sitten museon johtajan avustuksella sitten pääsin heidän kellareisissa ja materiaaliin tutustumaan, ja kuinka ollakaan, niin kyllä sielläkin tusinan verran niitä löytyy, ja kysymys kuului, tai oikeastaan hämmennys oli melkoinen suuri, että mitä nämä ovatkaan. Se on juuri näin, ja varsinkin numismatiikan alalla niin aika tyypillistä se on, että museoissa, jopa vähän isommissakin museoissa, niin ei hirveän hyvin tunneta sitä materiaalia. Sitten se on myöskin niin kuin meilläkin, niin meillä on kokoelmat lähtenyt karttumaan syyskuun 15. päivä 1881, jolloin Aivan, joo. Turun markka 1556 liitettiin kokoelmia, ja sitten kun sen jälkeen tulevina vuosikymmeninä on tullut esineitä, niin ei niitä ole tunnistettu just niin kuin nämä heittorahatkin, mitkä on 2 markkaa ja myöhemmin 1/3 riikintaalerin kokoisia. Niistähän puuttuu nimellisarvon merkintä, ja ne oli laitettu mitaleiksi. Mutta ilman muuta yhteistyötä tehdään, ja aivan loistavaa, että tätä kirja tulee, ja tullaan liittämään tietenkin meidän kirjastoonkin. Hienoa. Joo. Hyvä, täällä on muutama kysymys. Tomi Koskinen ei saa mikrofonia auki, mutta hän on kirjoittanut tänne näin, että ajatukseni olikin ehdottaa helposti nykypäivänä selattavaa e-kirjaa merkeistä ja seuraavaksi kirjaehdotuksia AUK-ristejä ynnä muita kurssimerkkejä. Eli tämmöinen kommentti häneltä. Haluatko siihen vastata? Joo, kyllä siinä mielessä, että meillä tosiaan niin se, mitä me e-kirjana ensimmäiseksi tuli mieleen, oli se, että tehdään tästä jatkosodan asevelimerkin kilpailuteoksista e-kirja. Mutta sitten on tietysti tämä Ilmavoimien kirja, joka on selvästi niin kuin se seuraava tutkimusalue. Ja se voi hyvinkin olla, että siinä vaiheessa sitten lähdetään tällaiseen e-kirjamahdollisuuteen ihan sen takia, että se on sitten taas kustannuksiltaan edullisempi ja sen pystyy paremmin tuottamaan. Ja se on myöskin sitten melko näyttävän näköinen, kun se pystytään taas e-kirja muokkaamaan sellaiselle, että se on ruudussa selkeästi paremman näköinen, eikä sitten tarvitse tuollaista 0,5 kiloa kirjaa kantaa kainalossa. Kyllä. Totta kai fyysisillä kirjoilla oma roolinsa myös. Sitten Jari Viitasella on kysymys, eli Jari, ole hyvä, kysy vaan.
mä olisin kysynyt sellaista, että kun pappa on saanut niin tällaisen kuin toisen luokan vapauden mitalin Mannerheimilta 1944, niin onko se mitenkään niin kuin yhteydessä näihin tällaisiin aseveli mitalleihin vai tämä vapauden mitali ihan niin kuin oma? Vapauden mitalihan on, niin kuin mä tuossa ihan alkuvaiheessa taisin mainitakin, niin se kuuluu näihin kunniamerkkeihin. Eli tämä toisen luokan vapauden mitali, niin niitä jaettiin sitten 41-44 aikana melkoinen määrä, muistaakseni jotain peräti, oliko se soti-aikana peräti 600 000 sitten, mutta se on nimenomaan kunniamerkki. Se ei ole asevelimerkki, eli se on esimiehen sitten sotilaalle esittämä osoitus siitä joko haavoittumisesta tai sitten urheudesta kentällä tai sitten jostain muusta merkittävästä syystä, joka on vaikuttanut tähän sotatoimeen käymiseen. Eli se on, jos on kunniamerkki, niin siihen pitää suhtautua sitten kunniamerkin tavoin. Joo, kiitos paljon. Mitä? Hyvä juttu. Vielä olisi mahdollista kysyä, jos jollain jotain tulee mieleen. Milloin tämä kirja niin kuin sitten tulee ihan kirjastoon tai sitten niin kuin myyntiin? No se on itse asiassa ollut myynnissä jo kuukauden verran melkein kirjastoihin. Mä katsoin, että se on, olisikohan kymmenkunta kirjasta tällaiseen yhtymään. Se on jo tällä hetkellä se on saatavissa. Et en tiedä mistä päin Suomea mahdat olla, mutta kyllä se aika suurella varmuudella kirjastosta on saatavissa. Ja sitten tosiaan Dosendon kautta on tilattavissa ja tuossa oli chatissa myös kerrottu se osoite, mistä sen voi tilata ja sitten SNY-jäsenet saa myös niin kuin yhdistyksen kautta, eli sitä on saatavilla halukkaille tällä hetkellä. Ja eikö se näin käynyt Matti, että edellinen kirja myytiin loppuun, eli tämä varmaan siis myydään loppuun. Talvisodan asevelimerkit on kustantajan kautta jo loppuun myyty ja hyvässä vauhdissa on tämäkin kirjan myynti ollut. Mutta kyllä se voi taata, että vielä löytyy. No niin, kyllä. Onko tämä niin kuin jatkosodan asevelimerkit nimellä? Kyllä, nimenomaan sillä nimellä löytyy. Joo. Ja Dosendo on kustantaja, eli DOCENDO. Dosendo, eli sieltä kautta saa. Tai sitten Suomen numismaattisen yhdistyksen kautta. Joo. Hyvä. Se oli tavallaan mielenkiintoinen se näkökulma, että päämaja suhtautui vähän negatiivisesti näihin. Niin osaatko avata sitä syytä siihen, että nykypäivän kuulostaa niin kuin jotenkin oudolta, niin kuin itsekin sanoit, eli mikä se sitten oli se tavallaan se syy? No selvästi siinä tulee niin kuin tällainen kahtiajako vähän niin kuin täältä korkeamman johdon puolelta sillä tavalla, että he johtivat isoja joukkoja ja heidän mielestä kaikki mitä he tekevät on oleellisempaa kuin mitä se sitten siellä ruohonjuuritasolla tehdään. Sitten tosiaan niin nämä rintamalla olevat komentajat, jotka olivat lähellä sitten joukkoja, taas näkivät sen päivittäisen tapahtumaan ja päivittäisen sotimisen, niin he olivat selvästi myötämielisempiä. Ja toisaalta taas sitten tyypillisesti niin kuin, sodan kuluessa pataljoonan komentajista tuli rykmentin komentajia ja rykmentin komentajat sitten etenivät esikuntia ja niin edelleen, niin heillä oli selkeästi myötämielisempi suhtautuminen joukkoihin ja siihen, miten he tekivät. Ja he ymmärsivät, että joukossa on purnaamista, koska se väsyminen oli aivan valtavaa välillä. Ja se näkyy noista arkistoista ja sieltä löytyvästä niin kuin esimerkiksi näistä sotatuomarein ja yleensä oikeuden papereista, miten välillä oli kerta kaikkiaan joukot olivat ihan katkeamispisteessä. Se ei tarkoittanut, että olisi ollut kapinahenkeä, mutta ei vaan kerta kaikkiaan jaksettu. Mutta tietysti esimiehet tulkitsivat sitä sitten sillä tavalla, että no niin, että nyt kun ne sitten rupeaa jo
kapinoimaan tässä vaiheessa. Aivan, joo, tuo on hyvä selitys. Oliko Jarilla vielä kysymys? No sellaista olisin, kun en nyt tajunnut tähän tilaisuuteen nyt ottaa, kun mulla on noita merkkejä siunaantunut ja tonne, minä en nyt tahdo muistaa, että mihinkä lootaan me on laittanut niitä, on pinssiä ja sitten on sellaisia neulasmerkkejä, niitä on eri vuosia niin kuin, ja jotain torneja ja sitten on salaman kuvia, niin voiko niitä sitten verrata jossakin, lähettää kuvia teille tai johonkin, Kyllä, että saisi selville, että mitä merkkiä ne on? No toki tietysti tuohon kirjaan verratessa sieltä varmaan löytyy, mutta jos haluat, niin kyllä mulle voi laittaa sähköpostiin kuvia niistä, niin mä voin olla mielellänikin olen ja käyn lävitse niitä, ja olen sitten yhteydessä. Eli siinä kirjassa on mun sähköpostiosoitteeni, mutta voidaanhan tästäkin antaa eteenpäin. Se on mun nimeni yhteen kirjoitettuna pienellä ja gmail.com. Niin siinä ei ole pistettä välissä siinä, että se on Matti. Se on Matti Allonen yhteen. Joo, mä kirjoitan tähän vielä tähän chattiin, kaikki näkee. Joo. Matti Allonen@gmail.com ja tosiaan tuossa on Ilkka Korpela on laittanut tuon mahdollisuuden, että mistä voi tilata sitä kirjaa. Se on myös tuossa chatissa, mikä saa avattua tuohon sivuun. Että. Joo, hyvä. Joo, hienoa. Tosi paljon. Joo, jos Petteri saa vielä pikkasen ottaa täältä kommentoida, kun nyt pääsi tämmöisen työpäivän jälkeen vähän tämmöisen olennaisen äärelle, niin tosiaankin niin siinä mielessä, mistä on myöskin merkittävää, että tämän tyyppiset niin asevelimerkit, mitkä ei ole lähtenyt valtiovallan toimesta, vaan nimenomaan on lähtenyt aseveljeydestä, niin loistavaa, että siinä jatkotutkimusta tulee. Ja sitten semmoinen tähän loppuun, mä tuohon kameraan näytän, niin ei se kauhean hyvin kyllä siitä näy. Porin prikaatin, onko Porin rykmentti, joo, onko, en näe kyllä kunnolla, neljäs komppania, ja tämä on mun isoisä, ketä sai Porin rykmentissä, niin pikakiväärikoulutukseen osallistui myöskin jatkosotaan niin pikakivääriampujana, niin näähän on hyvin siis viehättäviä merkkejä, jos näin voi sanoa. Tämäkin on siis leimattua hopeaa, missä on emalointia ja sitten kullattu leijona keskellä. Että tämä on semmoinen, että jossain vaiheessa, jos voi pyytää toivomuksen, että jos aikaa, energiaa riittää, niin esimerkiksi ensimmäisen tasavallan aikaiset tämän tyyppiset merkit, niistähän ei ole kunnollista julkaisua. Ei ole olemassa jo, todella hienoja, aivan upeita kultaseppien työtä, että siinä näkee kädentaidon ominaisuudet vielä tuohon aikaan, että ne on aivan kertakaikkiaan hienosti tehty ja nimenomaan emalointityö, jota nykypäivänä ei juurikaan enää osata, niin se on todella huipussaan ollut tuohon aikaan. Se on ollut juuri näin, ja noista on tässä kamerassa turha näyttää, mutta tosiaankin tämäkin niin on todella kaunista hopeasepän työtä emaloitua, ja sitten täällä takana on tietysti saajan nimikirjaimet. Joo, kyllä. Jos toivomuksen saa esittää, niin siinä on sitten sellainen seuraava monografian aihe. Katsotaan nyt, hiukset ovat harmaatuneet jo tässäkin vaiheessa. Epäilemättä. Semmoinen yksi ajatus tuossa, että toi Antti Heinonen on tehnyt näitä suomalaisia setelikirjoja 5 kappaletta ja niitä on ilmestynyt vuodesta, oliko se 2012 lähtien ja hän toimii sillä tapaa, että hän päivittää itse asiassa alkuperäisiä käsikirjoituksia ja julkaisee aina uusimman version tuonne nettiin, että tavallaan netissä on sitten aina lopulta saatavilla uusin versio. En tiedä, onko tämmöinen vaihtoehto mahdollinen, mutta tällä tavalla Heinonen ainakin toimii ja sitten se kirja pysyy tavallaan ajan tasalla jatkuvasti. Mutta totta kai vaatii huomattavan panostuksen. Hyvä toimintamalli tietysti tuokin, täytyy laittaa korvan taakse, että siinä voisi olla idea. Kyllä. Hyvä, ei taida muita kysymyksiä tulla. Meillä oli oikein hyvä osanotto, 35 henkeä parhaimmillaan. Kiitos ja esitys on tallennettu ja se laitetaan tuonne yleiseen jakeluun sitten. Kiitos kaikille osallistujille. Palataan, kiitos. Tehdään näin, kiitos, moi. Hei. Kiitoksia, hei.